No niin, päivää taas. Tässä on tuota taustalla noilta 70-luvulla tein tämmösiä painokuvia noin karkilla painomusteilla paperille ja sitten otettu siitä monokuva eli monografia ja näitä tuli kans tehtyä. Nämä meni jonkin verran kaupaksikin ällistyttävää. Kylläkin, että olen saanut jonkun työn jopa kaupaksi. No niin, nyt tässä jossain vaiheessa kerroin, että otan tarkempaa kantaa näihin Yleisradion paalikoneiden kysymyksiin ja nyt on se tilaisuus sitten, että ajattelin tässä nyt vähän näitä läpikäydä näitä kysymyksiä sitten. Ehkä vähän tarkemmin, että näähän on hirveän pitkäveteisiä kirjoitella näitä juttuja tänne ja nämä nyt on pääsääntöisesti sitten tietysti tarkoitettu ehdokkaille, että vähän niin kuin, jos nyt oikeasti suhtautuu vakavamielisesti tähän ehdokkuuteen, niin selvittää ikään kuin itselleen, mitä nyt on mieltä ja sitten voi sitten näitä asioita selkiyttää myös äänestäjilleen. No, täällä oli tämä nuorten velvoitettava jatko-opintoihin ja vuodeksi näin oli eka kysymys ja siitä nyt olen vähän niin kuin sitä mieltä, että toisaalta ja toisaalta sitten on olemassa sellaisia nuoria, jotka ei ole kouluorientoituneita ja kyllä heille pitäisi varata mahdollisuus siirtyä tällaiseen työelämään varhaisemmassa vaiheessa, että ei se, tai oppimaan ainakin oppisopimuksella sitten jotain työtä jo aikaisemmassa vaiheessa, että semmoinen niin kuin pakottaminen jatko-opintoihin ei kyllä ole hyvä asia. No, kaikille lapsille pitäisi järjestää tämä ilmainen päivähoito ehdottomasti, koska sitten jos me ruvetaan näitä erottelee, että sulle, ei mulle, tälle, tuolle, niin siellä tulee sellaisia rajatapauksia, että mun mielestä lapsiin voi sijoittaa sen verran. Kasvisruoasta olen sitä mieltä, että kyllähän niin kuin lihanjalostus yksittäisenä syynä kasvihuoneilmiöön on verrattain iso, ellei suurin. Kasvihuonepäästöistä laskettu noin 20% tulee tähän lihanjalostukseen tai lihan kasvattamiseen perustuen. Sademetsien hakkuista suurin osa tehdään lihakasvatuksen vuoksi. Ja tämä eläinten kohtelu ja ihmisten kohtelu siellä työläisten olosuhteiden, ne ei meitä nyt kiinnosta esimerkiksi tuolla, missä on oikein isoja lihanjalostajia jossain Etelä-Amerikassa. Ja näin, sitten meitä vaan kiinnostaa, jos tulee se mätä lihapalanen siihen, niin sitten ruvetaan haahuille, että jopas nyt jotakin. Tästä oli hyvä pätkä tuossa noin viikon uutiset, se on varmaan tuolla Areenassa vielä, niin tästä siellä oli myös tutkija, joka selitti näitä lihankasvatukseen liittyviä ongelmia, tietokirjailija. Nyt on vähän niin kuin sellainen, niin kuin tämä tietokirjailija siinä ohjelmassa sanoi, että vähän on semmoinen niin kuin trendi, megatrendi meneillä, että ollaan vähän niin kuin siirtymässä tähän enemmän tähän kasvisruokaan ja ruvetaan vähän kyselemään tämän liharuoan perään ja mä tästä liharuoasta puhun sen takia, että kyllä se lihan tuominen jostain Brasiliasta Suomeen, niin kyllä se on, niin kuin, se on tyhmää. Että kyllä me täällä voitaisiin ihan omatoimisesti kasvattaa omat lihamme, että mitä me tarvitsemme. Mutta kyllä tuo kasvisruokavalio, niin kyllä se olisi ihan, sanoisin näin, että jos sanotaan, että on se vähän keittiöstäkin kiinni, että joku kasvishernekeitto vaikka ja näin, että kyllä siellä mahdollisuuksia on puuropäivä ja tämmöisiä. Kannatan. Kunnan tulee ilmaiseksi yhdistyksen käyttö ihan ehdottomasti ja nyt nämä liikuntatilat pitäisi olla ihan ehdottomasti ilmaisia. Yksittäisenä syynä ennenaikaisiin kuolemiin Suomessa tällä hetkellä on ihmisten huono kunto. Ja
tämähän nyt pitäisi sitten ihan lapsesta asti. Jos minulla ei olisi lapsena ollut mahdollisuuksia ilmaiseksi käydä reenaamassa, niin tuskin olisi tullut käytyä sen verran kuitenkin varattomista olosuhteista siinä varhaislapsuudessa sitten tuli oltua. Että. Ja harvassa on ne asiat, mitä en olisi elämäni varrella katunut. Lähinnä nyt kaksi tulee mieleen, tupakan polton lopettaminen ja toinen on sitten tämä nuorena reenaaminen. Niin kyllä nämä nyt on auttanut tässä elämässä monesta ongelmasta ja tämän takia mä kyllä, niin kun, jos me ajatellaan yhtään pidemmällä aikavälillä eteenpäin, niin kyllä varsinkin nuorisolle pitäisi nämä liikuntatilat olla ihan ehdottomasti ilmaisia ja kyllä tietysti vanhuspuolellakin ihan. No tämä koulujen opetusryhmä, niin iso, tässä on nyt harhautunut jopa ammattilaiset luulee, että se olisi joku NS. Mä nyt olen seurannut vähän tuossa kummipoikaa Helsingissä opettamassa silloin nyt alakoulupuolella kahdesta yhden toisen papparaisen kanssa. Ne opettaa, niillä on yli 50 oppilasta siinä ryhmässä. Niin ei tämä nyt, siinä nyt on vaan töitä joutuu tekemään pikkusen enempi opettaja, mutta ei se ole tämä ryhmä koko. On muut tekijät sitten siellä. Vanhuksilla olisi oltava nyt oikeus kyllä tähän palvelukotipaikkaan. Että olet joutunut seuraamaan näitä vanhushommia. Oman isän kohdalla seurasin tuossa joitakin vuosia sitten. Sitten hänen avopuolisonsa kohdalla seurannut. Ja nyt oma täti tuossa kimpuroi tuolla Kouvolassa, niin ei se nyt, se jossain välissä se tuntuu aika epäinhimilliseltä. Että. En ihmettele yhtään, että valtiovallan taholta tulee, että pitäisi eutanasia sallia. Että. Ehkä se on se helppo ratkaisu sitten tähän vanhuskysymykseen, mutta minä en sitä kyllä kannata. Mä en eutanasia kannata missään vaiheessa, että se on ihan ehdottomasti ei. Koska siinä eutanasia oli se minkälainen tahansa, niin sen tulee sisäsyntyisesti henkilölle itselleen tulee ajatus, että ehkä minun olisi jo aika väistyä. Ja nyt jos ajattelee tätä vanhusväestöä, meitä suuria ikäluokkia, niin aika helposti muuten tulee, että kyllä vanhusten itsemurhat tällä hetkellä on kasvussa ja on kasvaneet jo jonkin aikaa, että en mä kannata tätä. Mutta kyllä se pitäisi olla se laitoshoito sitten se mahdollisuus, helpompi päästä ja kyllä sinne, se on oikeastaan, jos sanotaan, että pienet ikäluokat kohta sieltä tulee, niin kyllä se helpottaa sitten, että hetken aikaa nyt tekee tiukkaa. Mutta ihan läheltä seuranneena nämä mielipiteet. Kuntatyöntekijöiden työpaikat turvattava sote-uudistuksessa. No, olen kyllä ihan samaa mieltä. Että. No, tätä nyt vähän tätä sote-hommaa kyllä. Ihmettelen, että tietysti tässä voi pysyä erossakin ja mä epäilen, että se olisi niin kuin perustuslain mukaan jopa mahdollista pysyä tässä erossa. Että mikäli minut valtuustoon valitaan, niin otan kyllä tästä mahdollisuudesta selvää ja rupean sitä esittelemään tarkasti. Nyt on, ei ole ihan tarkkaa kuvaa tästä sote-uudistuksen tai mahdollisuudesta olla sitä erillään, mutta tämä me ollaan kyllä tehty tämän Attendon ja muiden kanssa näitä sopimuksia aika pitkällä aikavälillä. Syysmässä tehdyt ratkaisut ei tue tällaista omaksumaani linjaa. No kyllä tämä nyt tämä sijainti, toimivuus tärkeämpi kuin sijainti, niin on se nyt vähän niin kuin tottahan se toimivuus on tärkeää, ei siinä mitään, mutta sitten se kuljetus sinne, että onhan siinä niin kuin joku esitti tuossa, että synnytys jossain, että jos synnytyssairaala alkaa olla parisataa kilometriä, niin haluatko synnyttää tällä bussipysäkillä vai tuolla seuraavalla levähdyspaikalla. Että taksikuskin perus koulutukseen kuuluu kätilön opinnot. Että kyllä se tässä niin kuin lähialueellakin pitää jonkinlainen terveyspalvelu, sosiaalipalvelu olla. Tämä on varmaan joku kunnallisten terveyspalvelujen yksityistäminen tuo palveluihin tehokkuutta ja säästää. No ei.
Tätä mä en tiedä, olisiko missään oikeastaan. Niin kun... Voi se lyhyellä aikavälillä säästää kustannuksissa, mutta tuota, olisiko tuo teho lisääntynyt. Että kyllä se sitten, niin kun valtion omassa tekstissä Lee Anderson otti sen, ja se oli tuolla Lee Andersonin seinällä Facebookissa, niin siellä oli siis se viimeinen kohta, mikä on siis tässä valtion tavoitteissa. Mikäli muu ei auta, niin kavennetaan palveluita ja nostetaan hintoja. Ne on niin kuin varautunut siihen, että se on siellä sitten se takaportti, että okei, että sitten mitä sulta leikataan kaolla. Selvä, tuoppa kirves, ne katsotaan. Ei tätä en kyllä allekirjoita. Avohoidon suosimme mielenterveystyössä luo turvattomuuden tunne. No kyllä siellä potilaalle varmasti luo ajoittain, että kun näitä mielenterveyspotilaitakin on ystäväpiirissä ollut, niin tuota, niin kyllä se aika hirvittävältä tuntuu, että siinä lyö lääkkeet taskuun ja sanoo terve menoa paanalle. Että. Joo, harvoinhan sitä niin kuin tajuaa tuolla normaali ihminen kävelee kadulla, että aha, tässä on nyt vieressä mielenterveyspotilas. Joskus sen havaitsee, mutta useimmiten ei havaitse. Että nyt sillä niin kuin turvattomuuden tunnetta varmaankaan yleisemmin, mutta että sen potilaan kannalta katsottuna. Niin. Ja kyllä tämä nyt näitä potilaskertomuksia tai juteltua niin näiden mielenterveyspotilaiden kanssa, niin, tuota, niin kyllä se niin kuin sitä kautta on se ongelmakenttä. No, kuntaveroa, niin kuin tuossa nyt useammassa videossa on sanonutkin, niin, että jos valtionavut putoaa 62%, niin tuota, kunnan budjetti on silloin 20 miljoonaa, niin se enää sitten voi olla tällä tasolla tämä kuntavero. Tottahan se maakuntahallinto ja sitten nämä asiat maksaa, ja tottahan sieltä tulee sitten se valtion verotuksen tai sitten maakuntahallinnolle verotus oikeus, että miten se nyt sitten käytännössä loppujen lopuksi toteutetaankaan, niin kyllähän kuntavero sitten pitää laskea siihen 10 senttiä per äyri, että ellei sitten sen allekin. Mutta tässä nyt on vähän aikaista puhua tässä, että tässä nyt on vasta suunnitteilla, mutta tuota tietysti toteutuskin aika lähellä, että 2019 olisi toteutus ja pitää selkeää tarkkaa suunnitelmaa nähtävästi ei ole. Rakentamista on nopeutettava kansalaisten valitusoikeutta rajoittamalla. No, tässä on just Esko Bruun selitti, tai on selittänyt, että 80-luvulla aloitettiin Hangossa valitusrumpa, ja nyt tänä kesänä sitten 2017 päästä, eli 37 vuotta valitettiin, ja nyt päästään sitten hotellikompleksin rakentamiseen. Ja näin. Että onhan tässä niin kuin puolensa ja puolensa, mutta sitten taas toisaalta kun ajattelee, niin kyllä se tietysti se yksittäinen ongelmakin yksityiselle ihmisellekin sitten se ongelma. Ja kyllä sitten on se yksityinen etu ja yleinen etu, että tuossa nyt tuossa keskustan kehittämisessä me kohtaamme juuri tämän ristiriidan. Ja onhan meillä sitten Kammiovuorilla esimerkiksi tapeltu tosissaan näistä näin tuota. Tässä kävi just Salosen Onni eilen selittämässä sitä prosessia, joka siellä käytiin. Ja tuota, no ei se oikein siisti ollut sekään. Tämä on nyt vähän tämä kysymys, että vaikea sanoa niin kuin silleen, että se on asiakohtainen. No niin, yksityisautoja suositaan liikaa kaavoitusratkaisuja. Tässä on kyllä ihan samaa mieltä, että kyllä tämä kävely- ja pyöräilyteitä pitäisi rakentaa ja hevosille pitäisi hevostalouteen pitäisi siirtyä. Että porukat vaan hevosilla liikkumaan täällä lyhyitä matkoja. Tästä yritysystävällisyydestä on kyllä muissa videoissa selvittänyt aika paljon. Että ja kyllä tämä halvat tontit olisi sitten yksi. Että kyllähän meillä niinku rakennettamista olisi ja Otamossakin olisi tonttia. Mutta kun hinnat pidetään niin älyttömän korkealla, niin jätään sitten kukaan ostaa. Tuossa vaalikahvituvalla kävi yksi
yksi isäntäjä selvitti, että jos meillä nyt tontti maksaa 150 tonnia, naapurikunnassa 75 tonnia tai 70 tonnia, niin tuota, no niin, saahan sitä pyytää, ei siinä mitään. Et vähän tuossa kävi Särkilahden koulussakin nyt sille, että yrittäjä osti sen ja tota, sitoutui tiettyihin asioihin nähtävästikin. Makso siitä jonkun 70 tonnia, nyt on myymässä 270 tonnilla. Taitaa olla, että hinta on laskenut 170 tonnia. Että. Niin joo. Kyllä näissä ehkä pitäisi sitten kunnan olla vähän tarkempi näissä yrittäjien kohdalla. Että. Ja kyllä tässä nyt on semmoisia yksittäisiä tapauksia, että yrittäjät todellakin siirtyneet tuohon Hartolaan tai Heidolaan juuri tämän epäonnistuneen yrittäjäpolitiikan kautta. Että ei ole oikein saatu niin kuin semmoista, mitä yrittäjät olisi halunnut. Ympäristö- ja luontoarvoista voidaan joustaa. No ei voida joustaa, eikä nämä ole ristiriidassa kehittymisen kanssa ollenkaan. Että sanoisin, että mahdollisuudet on nimenomaan tässä luontoarvoissa, joita meillä on. Että me voidaan vielä mennä, tai voimme mennä mettään ja poimia siellä tuota kanttareille ja pistää ne suoraan pannulle siitä ja vähän käristellä ja syö ja on herkullista. Ja tatteja voi ja poimia ja marjoja ja näin. Että tämä niin kuin sanotaan just luontomatkailu ja jonkun tämmöisen avulla tehdä. Ne saksalaiset, kun meilläkin saksalaisia vieraita tuli mökille, mentiin siihen mettään, lähimettään ja sokanttarelle ja rupesin niitä siinä poimimaan, niin eka kerralla ne kysyi, että mitä sä niillä teet. Mä sanoin, kohta näitä syödä, että voiko niitä syödä vai? Sanoin, kyllä. Sanoin, että ei he ole ikinä niin kuin sille ajatelleet, että metsästä poimitaan sieniä ja syödään. Sehän oli niillä jo elämys sitten, että tämmöisiä pitäisi tarjota, että ei nämä ole ristiriidasta. Nykyään tehtaatkin alkaa olla sellaisia, että nekään on välttämättä näiden luontoarvojen kanssa niin kuin ristiriidassa. Ja mun mielestä näistä nyt ei pitäisi missään tapauksessa. Että varsinkaan nyt meidän, jotka ollaan kyetty tähän asti säilyttää tällainen jonkinlainen roti näissä hommissa, niin ei meidän nyt pitäisi missään tapauksessa sitä, vaan nyt pitäisi niin kuin hyödyntää sitä. Että tässä on tämmöinen luontopolku, että lähdetäänpä tänne kävelle ja katsotaan löytyykö sieni. Että mitähän mahtaisi olla tuossa katiskassa kala jo näin esimerkiksi. No turvapaikan saaneita, niin kyllä käsitykseni mukaan tällaiset lapsiperheet olisi kyllä ihan tervetulleita, että jos tuohon nyt vaikka tulisi lähes tyhjin olevin, tosi nyt purettiin juuri se parhaassa kunnossa oleva vuokratalo, mutta että jos niin, että saataisiin vaikka pari 30 tai 100 lapsiperhettä, joilla kaikilla olisi 5 lasta, niin se olisi 500 lasta, niin hitto vieko jouduttaisiin rakentaa parikin koulua uutta ja tuota, miettii kokonaan tämä kuntastrategia uusiksi, että ei mitään vastaa, mutta kyllä sitten niin jos ajattelee, tuossa oli, kertoili juuri kokemuksiaan tuolla, kun on otettu näitä alaikäisiä lapsia sitten tuonne Hartolaan ja sanoi, että kyllä siellä niin kun, joiden kanssa menee jää hyvin, joidenkin kanssa ei mene hyvin. Ja, niin tämmöisiä niin älyttömyyksiä, että jos joku tarvii 15 minuuttia psykologia, niin tarvitsee tuota tulkin, ja tulkki tulee Tampereelta ja se on sitten 15 minuuttia siinä tulkkina ja lähtee takaisin, niin en mä toki tiedä, että onko siinä. Tai joku EU-tarkastaja tulee Hämeenlinnasta Sysmään ja sanoo isännälle, että teillä on Suomen hevonen ja sitten käydään katsomassa tuota se, no niinpä tässähän tämä onkin tämä puni ja tuota, kiitoksia, tämä tällä kertaa ja lähtee ajamaan Hämeenlinnan, että onko tämä niinku ihan oikeasti niinku järjellistä puuhaa. Eikö tässä nyt olisi kypellä voinut, tässä on meidän poniperäinen, että ei nyt tarvitse lähteä ajaa Hämeenlinnasta tänne näin. No tämä tuli vaan tästä byrokratiasta, että kun me ollaan tällaisia byrokratia-innokkaita me suomalaiset, venäläisyyden, Venäjältähän se on tullut tämä byrokratia-innokkuus, että tuota. Ja sitten tämä korruptiokin sieltä vähän niin kuin perintönä tullut sieltä päin, että Ruotsissa nyt ei ihan sellaista perinnettä ole. Kirjaston palveluista voisi periä vuosimaksu. No ei voi periä, että tätä vastustaa jyrkästi, että netti ja
tämä some ei korvaa kirjaston palveluita. Kirjasto tarjoaa tavalliselle kansalle mahdollisuuden saada tietoa ihan mistä asiasta vaan, ihan kuinka paljon vaan. Ja tämä on meillä Suomessa niin kuin tällaisen niin kuin opintojen, kaikkien ihmisten oppimisen mahdollistava järjestelmä. Sitä ei pidä purkaa, sitä pitää edelleenkin kehittää. Ja se pitäisi tuolla koulussakin enemmän ja enemmän rakentaa sitä oppimateriaalia kirjaston varaan. Mutta se nyt on vähän sitä yhteistyöstä kiinni sitten, että kyvyttömyydestä yhteistyöhön emme ole saaneet rakennettua linkkiä kirjastoon, mutta se pitäisi kyetä rakentamaan. Että näin nyt nämä, mutta se, tietysti se on niin kuin semmoinen nyt tämä netti ja tämä näin ja tämän ilmiöoppimisen kautta, kun porukat kulkee tämä puhelin kourassa, niin tulee lisääntymään, mutta sitä pitäisi kyllä nyt sitten tavalla tai toisella yrittää ohittaa. Missään tapauksessa kirjastopalveluita ei pidä lopettaa. No sitten nämä tulorajat kunnan vuokra-asunnoissa on poistettava. No ei, kyllä niin toisaalta ja toisaalta, että jos meillä nyt niin kuin tuossakin oli tarjolla vuokra-asuntoja ja näin, niin jos siellä on tyhjänä huoneisto, niin miksei sitten voisi ihan hyvin antaa jollekin, joka tienaa enemmänkin. Kuntani käyttää liikaa rahoja urheilun rakentamisen ylläpitoon. No ei oikeastaan. Että tuossa taisi jo mainita jossain vaiheessa moneen kertaan tänne, että yksittäisistä kuolinsyistä heikko kunto on tällä hetkellä meidän suomalaisten suurin kuolinsyy. Ennenaikaisiin kuolemiin. Ja kyllä tässä nyt olisi mahdollisuuksia, että sanotaan esimerkiksi just tämmöinen, mehän ei esimerkiksi lapsiperheille tarjota mitään muuta kuin pakolliset, että jos toi S-Marketin ja sitten siinä vieressä se entinen maalikauppa, niin jos niihin vaikka nyt rakentaisi tennishallia, kuossihallia, lasten hoplop-tyyppistä huonetta tai temppurataa, pienyrittäjyyttä siihen mahtuisi ihan hyvin ja saattaisi poikia tällaista synergiaa ja sitä kautta kehittymistä, lisäarvoa niin kuin tähän kuntaan. No joo, täällä on vastauksessa onkin, että onneksi ei maksanut silloin, kun olin nuori. Tämä urheiluharrastus, nimittäin kahta en ole katunut elämässäni nuorena urheilemista ja tupakan polton lopettamista. Nämä on ihan juuri näin, että et kyllä se hyvä kunto on kantanut aika pitkälle sitten kuitenkin kaikilla. Et kyllä sitä jaksaa ihan eri tavalla, kun jos ajattelee olisi huono kuntoa. Jokaisen pitää päästä palveluiden äärelle joukkoliikenteelle. No, pitäisi päästä halutessaan. Mutta kyllähän nämä on vähän silleen, tämä joukkoliikenne täällä meillä järjestetty, että kyllä se niinku pakottaa autonostoon hankkimiseen. Tuulivoima ei saa rakentaa sysmään. No tässä nyt ollaan Juhanan kanssa ollaan kyllä ihan toisaalta ollaan niin kuin samaa mieltä perusteista, mutta sitten tästä politiikasta, jota on harjoitettu, niin ollaan eri mieltä. Juhanan mielestä noin pääpiirteissään niin suomalainen tuulipolitiikka on hoidettu hyvin ja mun mielestä se on hoidettu äärettömän huonosti. Ja siellä taisi olla jonkun tietyn puolueen johtohahmon vävypojan pelimerkit pöydällä silloin, kun tehtiin näitä lakeja. Tällainen niin kuin loppareiden vaikutus niin kuin lainsäädäntöön kansainvälisellä tasolla, esimerkiksi mafiajärjestö, EU. Et siis täytyy olla aika lapsellinen, että jos sanotaan yhden italialaisen mafiajärjestön arvioitu vuosibudjetti 35 miljardia euroa, etteikö sillä olisi loppareita Brysselissä, niin täytyy olla kyllä aika lapsellinen, jos ei tätä niin kuin tajua. No sitten Suomen tasolla, että joku vävypoika kertoi, että hänellä on tällainen tuulivoimabisnes, on tämmöisiä niin kuin isoja voimaloita, että voisiko sellainen lain tehdä, että otetaan sieltä vaan nyt se 1 megawatti sitten irti, että sitten niillä ruvetaan sitä tariffia